hälytys! Hälytys! Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran! Kuuletko tuon äänen? Se tarkoittaa, että olet tullut hulluksi. Hälytys. Aa, mitä mun täällä tehdä? Herra Jumala vetää vaatteita päälle ja lujaa. Tai itse asiassa tässä ei kaiken kiesin vetää mitään vaatteita nyt edes päälle. Rynkky käteen. Missä mun kaikki tavarat on? Mulla on kaikki tavarat nyt ihan kuinka sattuu. Musiikki soi kun... Paas se reppu nyt. Pitkät alushousut. Joo, sukat. Minä mun kumpparit on? Kumisaappaat, kypärä. No niin, eiköhän näillä nyt pärjätä. Mielenterveys sen kun laskee. Mitäs täällä on jotain? Tämä ei ole harjoitus! Kaikki asemiin! Et vie mun tipsejä! Anna mun joskus syödä jotain muutakin kuin itseään salaattia! On kasvava poika ja tarviin pratskua! Mitä helvettiä? Äiti! Mä en taas halua sun autoja pirteleitä! Nallukka hajos! Nallukka hajos! Ennen kuin mun pinna totaalisesti palaa! Okei, okei, okei! Se nallukalla kyllä oikeesti levis pää niinku aivan täysin. Mitä se teki sille luutnantille? Mut moi! Meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran tsiikaamaan leirielämää! Mulla on mielenterveys niin alhaalla tällä hetkellä. Tuka tää nää ees mitään. Hyvä. Aha. Palataan teltalle. You shoot janter. Saavutus avattu. Nallukka! Mitä helvettiä? Mitä nallukalle tapahtui? Oh my god. Oh my god. Mitä nallukalle tapahtui? Oh niin, ja täällähän on teltta revitty taas. Nyt jumalauta, turvattukko joka ikka teltta räjähtää, pysty tällä sekunnilla kun olis jo menetty kasaamaan telttaa siitä alokas. En voi, satutin jalkan. Nö, ei sitten lähde itse aloittamaan yhtään enempää. Katsotte vain sivusta kun muut tekee. Pääsipä helpolla! Okei. Vittu mikä jätkä! Heitti eka alas luipaamassa hommissa! Haista sä kuule vittu! Äläs nyt. Nilkan muljahtaminen kehrasluun kohdalta voi useimmiten aiheuttaa turvotusta ja melko ikävän tunteen. Keskitytäs tähän hommaan vaan, niin päästään nopeammin nukkumaan! Missä vituussa se nallukka oikein on? Mulla on vähän semmonen tunne, no niin, että... nyt kun kaikki ovat saaneet teltansa kas... Ei jumalauta. Mä en oikein tiedä se, mikä mulla on nyt täällä tilastus. Mulla on 9. Pitäisikö mun vetää tosta toi mun jytkypatukka? Aah! Tää on vähän nyt sellaista, mä en oikein tiedä. Oliko se puetaisteluvarustus? Niin tietysti. Sadetakki, sadehousut, villasukat, alusvaatteet, vyö. Missä on mun reppu, rynnäkkökivääri. Jaa, tuotako ei saa niin kuin kiinnitä sysäyksen vahvistin. Sitten missä on mun kypärä.
kumisaappaat. Olikos mulla muuta, mitä mulla pitää olla? Paita. Minä se poolopaita. Tuolla. Mutta itse asiassa täällä ei saada enää vettä, niin mä voisin itse asiassa käyttää ihan maastohousuja ja maastotakkia. Noin. Kenttä. Okei. Eikä mulla ole nyt taisteluvarustus päällä. Mitä multa vielä puuttuu? Kädet se rynkky, miksi se meni tonne? Ei kun jaa, okei. Pue taisteluvarustus. No se on puettuna jo, se taisteluvarustus. Ei kookki. On. Vai pitääks mun laittaa noi kengät? Okei, siis mulla on taistelu, mulla on varustukset päällä. Tai mikä multa nyt puuttuu? Paita. Tää mun vaihtaa se siihen T-paitahan. Alushousut. T-paita. Siis mullahan on niinku periaatteessa kaikki. Sukat. Eihän mulla ole täällä niinku mitään sellaista, mitä mulla ei olisi. Aha, pidä itsesi lämpimänä. Okei. Pidä itsesi lämpimänä kaminan. Niin joo, mun tää tässä varmaan kierrellä. Kierellä ja kaarella ja tattella ja sitten mennä taas sinne kamiinan viereen ja ottamahan lämpöä ja. Tyhjä! Vissiin vastataan tunnussa! Turha enää yrittää! Laukaus, kuolitte. Nyt on pakko mennä tuonne taas jo lämmittelemähän. Joo. Pidä teltta lämpimänä, oi saakeli. Ota kiinni. Vittu. Joo. Mutta aivan. Tää on vähän vaikeeta nyt tää kansi pysyy tässä niinku koko aika. Joka kerta kun tulee takaisin, niin täällä on niinku uusi. Ai, se ei sitä sitten pudottanutkaan. Täytyy sanoa, että nyt en kyllä ymmärtänyt tätä sitten pätkääkään tätä hommaa tässä. Täällä pitää olla, vittu kun täällä pitää olla kyykyssä. Täällä ei niinku näe mitään. Täällä pitää vain yrittää saada tuosta kamiinan jostakin oletetusta reiästä jotain sisälle, mitä ei saa. Ei jumalauta. Joo. Mistä sen saa sytytettyä uudestansa? Istu. Ota kiinni. Pudota se siihen. Sitten ota kiinni. Ja nyt tää ei taas suostu niinku nousemaan tästä ylös.
Helvetissä tää pitäisi tuonne saada tuonne kamiinaan. Noin. Ota kiinni. Istu. Nouse ylös. Siis menikään tää nyt ihan poskeleensa tää homma, koska nyt mä en saa syttymään. Syttymään enää mistään. Tyhjä! Käsi, koira, metsä. Mistä mä sen voin tietää? Metsä? Alokas opettelee tunnussanan. Toinen osa on koira. Toinen osa on koira! Tyhjä! Miten täällä on vartivuoro sujunut? Se on yleensä parempi, niin ei tarvitse puhutella, kun vastaatte kysymyksen. Jatkakaa! Selvä. Kai mä sit täällä vain ravaan ympäri ämpäri. Ympäri ämpäri. Mä en nyt sä telttaa sitä pidä lämpösenä, koska... koska se ei nyt oikein skulaa sitä teltan lämpösenä pitäminen. Se on suorastaan mahdotonta. Savu nousee, savu nousee! Mutta... Mitä? Jaa, ei täällä kellään pala. Sitten taas vartioidaan. Käydään vetämässä yksi kierros. Täällä. Tyhjä ja seuraava osa on koira. Okei. Ja Latva ei puhu enää mitään. Tää on vähän kyllä haastava tämä. Vittu, minä paan tällaisen sinne saatana. Mikä tämä on? Enpä tiedä, mutta... Ehkä se jossain kohtaa selviää. Pistän nämä kaikki puut tonne. En mä tiedä, en mä tätä saa kyllä syttymään nyt millään. Millään niinku ilveelläkään, että... Se on niinku ihan täynnä puuta. Mutta millä sytytät? Kun ei ole sytykkeitä! Käytä. Pitääkö mun ottaa sen nyt kiinni? Laittaa, siis oliks tää niinku sytykettä? Ota kiinni, no ne. Okei. Mikä vittu täällä on nyt täällä metikössä? Pidetään vähän vartiota. Mitä vittua? Liekö tuo edes ymmärrettä puhetta? Puolustusvoimat tunnussana. Ei saa metsässä käydä rauhassa. Voisitte jo lopettaa meidän tappamisen. Mun täytyy nähdä unta. Antakaas meidän vaan syödä rauhassa näitä jäkäliä, niin emme tee teille mitään pahaa. Älä luulekaan, että tuut mun yöpalan väliin. Mitä?
Okei, poro hyökkäs kimppuun. Mahtavaa. Herääminen veksistä. Mä pääsin leiriltä pois! Viimein. Olit aika pitkään tajuttomana. Mitä sulla oikein kävi? Poro alkoi... Mä laitan Jänne en juttu. Tiedä. Ei mullekaan kerrottu sen tarkemmin. Mut nilkka sulla on nyrjähtänyt. Pystytkö yhtään varaamaan painoa jalalle? Jaha. Parempi, että pistetään sulle vähän VMTL:ää. Vemppaa! Mitä? VMTL:ää. Eli vapautusta marssi, taistelu ja liikunta. En mä halua! Pistetään aluksi pari päivää. Palaat sitten perjantaina takaisin palvelukseen, jos jalka tuntuu normaalisti. Niin, mutta en mä halua! No, mitä sä siinä vielä odotat? Takas kassolle niin kuin olis jo. Ei täällä tarvi olla yhtään sen pidempään kuin tarvis. Näytä tissit. No niin, se oli kuulkaan semmonen juttu, että se on pari päivää vempas. Mä näen mitään. Koskaan mä näen seuraavan kerran jotain. Mene yksikkörakennuksen edustalle. Tuli vissiin aika kipeätä oikeesti, kun ei niinku... Oikeesti niinku mä en näe mitään. Mä en pysty juoksemaan. Nyt vois mennä sotkuun ja ostaa vaikka mitä sieltä. Mulla on 17 markkaa rahaa. Niin nyt vois saada... Oikeesti, mihin helvettiin mun pitää mennä? Tää kyllä nyt vähän vaikuttaa tämä näkökentän sumentuminen. Meinköhän mä nyt oikeassa? Ei mä mennä sotkuun päin. Pitää mennä tuota metsän läpi. Olisi ihan kiva, jos näkyisi normaalisti. Joku paskantaa. Mitähän sen nallukalle kuuluu? Nallukka parka. Nallukka parka, sille oli käynyt huonosti. Mitä siellä vahtoot siinä? Vahtoot. Taisi tulla vemppaa. Mitä sulla oikein kävi? En tiedä oikein, pitäisikö sitä puhua. Niin joo, tää on tää... Poro kolkkasi minut huolella, kun olin lähivartiossa. Eläkehto! No jos totta puhutaan, niin se ei ollut ainut asia tässä. Niin se poro sanoi jotain, että sen lajitoverit ovat uhattuina, että armeijalla on jotain tekemistä sen kanssa. Tämänkin jutun suhteen ei kyllä yhtään yllätä. Mielenterveys laskoo vai koko aika? Minulla onkin onni yksi teoria siitä, mitteen tuolla suljettujen ovien takana ohkeen tapahtuu. Mut se vuon... alakutekijöissään ja vaatii lisää tietoa. Sullahan voisi ollakin aivan helvetin hyvä tilaisuus todistaa minun ajatukset oikeeksi. Okei, mitä oikein ajattelet? Lupaakko pitää sallaisuus? Mä en osaa tuota murretta lukea, se on todella vaikeaa. Kyllä. Mulle yksi tölkki lisää sitä poronlihoa. Mitä näätin sulle ennen lomia, mutta eihän sitä ihan mistä vaan sua. Jos me halutaan todistaa, että armeijalla jotain tekemistä tämän kaiken kanssa, pitää sinun saada sitä jostain täältä. Nyt sinulla on mahdollisuus... Joo, sinähän voisi pyytää joltain skapparilta, että pääsisit vaikka mukeen töihin pariksi päivää. Mistä poronlihaa voisi löytää. Jos tuot minulle, niin minä voin maistoa ja kertoa, onko se saman makusta kuin se edellinen satsa. Okei. Okei, mennään tupahan. Oi jumalauta! Siinähän se itse sankari tulee, vittu! Nönnönnö! Vihdoinkin olet taas täällä. Kävikö pahastikin?
vitut sille mitään käynyt? Feikkaa vaan! Haista sitä randeen. Kyllä nuo kainalosauvat näyttäisivät hyvin aidoilta, joskin ovat väärälle korkeudelle asetetut mielestäni. Kiitti vaan vitusti, nönnönnö! Me jouduttiin kantaa sun kamat tänne! Mullahan on kamat mukana! Ei nönnönnö sitä varmastikaan tahallaan tehnyt. Muistatko yhtään, mitä sinulle oikein kävi? Kyllä sinä olet joutunut kokemaan kovia nönnönnöä. Haluatko kertoa, mitä oikein kävi? Vai että ihan poro? Juuso Enoni! Joka toimi aikoinaan porojen kuohijana Lapissa. Kertoi, kuinka porot olivat kovia potkimaan aina, kun hän polvistui. Okei. Pahoittelut. Minulla taitaa olla tapana satuilla vähän turhan pitkään. Mitä sinulla samaa on asia? Samaa mieltä. Jollain tapaa Mukeen töihin huomenna. Onko sulla ideoita, keltä pitäisi sitä kysyä? Mukeen töihin? Miksi? No sehän on selvä. Joo, tätä porohommaa ei saa kellekään puhua, koska kukaan ei saa... Luulisin, että kapteeni Mustikka voi määrätä sinut Mukeen. Kannattaa mennä kysymään häneltä. Jos haluat varmistua, niin sinuna veisin hänelle munkin tuliaiseksi sotkusta. Hän pitää niistä. Okei, mä vien sotkun munkin sille. Mun pitää muutenkin oikeasti käydä tuolla sotkussa. Nimittäin mulla on vähän siinä nyt semmoista hommelia meneillänsä, jotta... Mitä? Ei. Miksi mä voin näitä laittaa kaappiin? What? Okei, no ei se... Sen ei oo nyt väliä. Mä en voi... Mä käyn sen sotkus eka ja mä siellä mä nyt kuitenkin on vielä mielenterveyttä jäljellä, vaikka musiikit soi, niin sen verran käyn tuolla sotkussa, että käyn hakemassa sieltä nyt itelleni oikeasti yhden munkin sille tyypille sekä sitten itselle jotain, jolla mä saan tämän ärsyttävän pininän pois mun päästä. Eli luultavasti itsellekin läjäpäin munkkeja. Tai että, siis tosi paljon tapahtuu yhtäkkiä semmoista, että tästä tuli todella mielenkiintoista. Tää ei oo enää sitä samaa, aivan samanlaista. Mutta mitä sille Nallukalle tapahtuu? Mitä Nallukalle voi tapahtua? Herran Jumala, mitä sille jätkälle kävi? Koputa kapteenin huoneen oven. Niin on, mä en pysty juoksemaan ollenkaan. Mun pitää vaan nyt vempata. Niin, munkki tälle ja mulle. Ai niin on, mä saan sen ilmaisen kahvinkin. Ai saakeli, tää on niin kuningasta. Mä tunnen olevani niin kuningas. Miksi musta nyt tuohon koputtaa? En mä tuohon rupia koputtamaan. Okei. Puhu. Oi. Sitten ostetaan munkki. Mä juon nyt eka sen kahvin. Mihinkä mun reppu on mennyt? Se on tuolla. Mä ajattelin, että mitä? Se loppui se musiikki. En tiedä päivittyykö se. Mitä saisi olla? Nyt ostetaan sille se yksi munkki. Kyllä. Sitten... Mitähän muuta? Ostaa jytkypatukka. Paljonko mulla on vielä rahaa? Sitten ostaan tommonen. Ja ehkä yksi jytkypatukka vielä. Niin nyt jää 85 senttiä enää rahaa. Veikkaan, että niillä nyt pärjätään. Pitäisikö vetää tommonen yksi perkele lakritsirasiin? Oi, mielenterveys sen kun nousee. Nice. Tässä on mitään hätää enää. Nyt lähdetään kapteeni Mustikan huoneelle. Ja katsotaanpa saataisko meille mahdollisuus, jotta päästäis
päästäis Mustikan kanssa vähän keskustelemaan, pääsisikö Mukeen töihin. Nimittäin Mukesta pitäisi saada sitä poron lihoa lisää. Yksi purkki. Joo, eihän tässä ole mitään hätää. Ja nyt mä sitten voinkin Koikkalaisen kanssa pelata korttia ihan huolella. Mielenterveys sen kun nousee. Joo, ei tässä ole mitään hätää. Mä vedän noi kaikki niin, että mun mielenterveys vaan kasvaa mahdollisimman paljon. Koska ei oikeastaan millään muulla nyt ole mitään merkitystä. Vielä vedetään tosta jytkynaamarihin. Mielenterveys sen kun nousee vaan. Ei jäänyt tämä kaveri niin. Sotilaskotiin olisi voinut jäädäkin, mutta siis ei jäänyt mettäleirille tämä tarina. Vaikka siellä mielenterveys pääsikin laskemaan aika hyvin. Okei, mutta sitten kapteenin ovelle. Missä se kapteeni majailee? Oliko se tässä? Ei. Ei. Ei ku. Mihin se nyt on? Onko se tämä? Ei. Ei. TV-huone. Moukku on täällä. Ja kuppi on täällä. Ei, tuo on TV-huone. Mielestäni se niinku näytti tätä tuolta. Tai tätä. Ei, kun onko se Mustikka siinä mun... Ei, kun joo. Mustikkahan on siinä päivystäjän oven takana. Päivystäjän pöydän takana. Niin olikin, joo. Joo, täällähän se on. Joo. Sisään. Herra joo. Kapteeni. Oho. Alokas nönnönnö. Haluaisin mennä Mukeen töihin. Mitä teille oikein kävi? Satutin jalkani lähivartiossa. Voitteko kantaa tavaroita? Kyllä. Jaa. Ilmoittaudutte huomenna aamupalan jälkeen Mukessa. Mielenterveys olisi vitosella, wow! Niin antavat teille lisäohjeita. Voinko poistua? Joo. Voitte poistua. Yes! Kyllä! Ruokailun siirtymiseen aikaa 2 tuntia. Varustus! Marssivarustus! Saisinko mä nyt näitä kamoja täältä? Ei, mä saan näitä vain tuhottua. Mä en oikein nyt tiedä, kuinka nää nyt pitäisi niinku... Mä en saa näitä enää tonne kaappiin niinku mitenkään. Ilmeisesti. No, ei silloin nyt väliä. Mä meen näillä nyt sitten. Saanko mä mennä oma tahti? Oma tahti meisingillä. Ei ole mitään huolia, eikä murheita, eikä mitään muutakaan. Minä se Koikkalainen on? Mä voin mennä sen kanssa pelaamaan vielä korttia mun mielenterveydestä. Koska mielenterveys on niin pahasti nyt laskenut, jotta... Ja mulla on... Joo! Pelataan! Punainen, ei! Punainen, musta. Woo! Koska voitit, pelaa uudelleen. Mä oikein nyt into nostaa tota
mielenterveyttä tässä, kun minä nyt oi, se oli mustaa. Musta, punainen, ei, se oli taas musta. Musta, ei, nyt se on punainen sitten. Ai ai, punainen, musta, ei! Musta. Ei mulla nyt oikeastaan saa kauheasti intua. Tähän olekaan, kun tää menee kaikki väärin. Ei jumalauta. Musta. Oo, kiitti. Hyvät oli pelit. Sitten mennään kelaamaan aikaa kello 17, niin päästään päiväohjelmasta ikään kuin erohon. Brr. Entäs sun mitään muutakaan tekemistä on muuta kuin kelata aikaa tällä hetkellä, koska huomenna sitten pääsee sotkuun töihin. 10 minuutti! Se tulee varmaan mulle huutamaan, mulla on epäsärmä varustus, mutta mitä mä sille maharan? Ei jumalauta! Häh? Maastopuku, nahkavyö, lippalakki, maihinnousu, saappaat. Joo. Kyllä, herra Ali Kensartti, lippalakki, teepaita, takkihousut, alushousut, vyö, kengät vaihdetaan varsikengiksi. Mikä tässä vielä on vikana? Reppu pannaan taisteluvyöhön ja taisteluvyö pannaan tonne. Ei jumalauta! Minuutilla jäpi... No niin! Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Niinpä! Neljonoon järjestä! Pystyykö mä marssimaan? Kyllä yleensä vempaajathan ei muuten marssinut muodossa koskaan. Tahdissa! Mars! 18793. Pörku lähe! Osastuu! 44! Sellaiset mettäleirit ja poron penteleet on tänä päivänä ollut, että huh. Tai oikeastaan niin, ne on mettäleiriä. Niistä kauaa kerinyt tänä päivänä olemaan. Järjestö! Vähän sille turpaa tuli porolta, mutta siinäpä ne sitten olikin. Saisikohan mä näitä varusteita nyt laittaa kaappiin, kenties? Palvelus on päättynyt. Saisko tältä hahmolta? No niin, nyt kun otti tosiaan laittoi ton, jotta käynnisti pelin uudestaansa, niin nyt saa purettua kamat kaappiin. Hyvä homma näin. Niin. Tää toimii nyt aivan älyttömän hienosti. Villasukat ja reppu. Mä voisin nuo nyt järjestellä tosta niinku sillai paikallensa, jotta saappaat tonne ja pyyheliina tonne, lenkkikengät, ei kun mihinkäs se tuli noin lenkkikengät. Ei kun lenkkikengät tuonne, kypärä tohon, pitkät alushousut ei kuulu kaappiin ollenkaan, kuulukos tää poolopaita kuulu, verryttely, takki ja paretti on oikeassa paikassa, juomapullo tuohon. Sitten, no tuota mä en, ei niin joo, kyllä mä tuonkin otan, villasukat ei mennyt, verryttelyhousut menee. Sitten on, noin mä voisin laittaa tonne alas, koska noi on mun omia kamoja. Telttapattia tohon, makuupussi tohon ja reppu oli tuolla jossain. Tuolla on repun paikka. Taistelulapio. Släbärit tohon. Joo. Sitten otetaan täältä, puretaan lisää tavaraa, niin saadaan nämäkin tästä kaappihin. Ei tarvitse niitä kantaa enää mukanansa. Pakki tuli tonne alas mun muistaakseni johonkin kohtaan, jes kyllä, nasse tuli tuohon
systeemin tilalle. Lapio tuli. Minkäs tuohon tuli lapio? Minkäs tää reppu tuli? Eikö reppu oli oikealla paikalla? Joo. Sitten on noi sadevaatteet tuonne. Ja sitten olikos täällä nyt sitten periaatteessa niin, tuo taisteluvyö tuli tuonne ja nuo tuohon. No niin, kaappia rupeaa näyttämään siistiltä, tavarat on järjestyksessä. No mahtavaa. No niin, eipä tässä sitten oikein sen kummallisempaa mitään ole, että nyt on tosiaan kello niin paljon, jotta oikeastaan ei ole sillain niin kuin mitään tekemistä. Ja rahaakin on enää 35 senttiä jäljellä. Jotta vähän nyt koikkalaisen kanssa voi vielä kokeilla pelata korttia, jotta jos sitä nyt vielä jotain saisi, ei tästä ei tuu mitään. Tämä on vaan vaikeeta. En minä jaksa. Mulla on ihan tarpeeksi hyvin tuota mielenterveyttä nyt kasassa, niin ei ole mikään pakko tehdä mitään. Tuota saa jostettua nuuskaa tupakkaa, mutta se ei nyt paljon auta meikäläistä, kun se ei vaan auta. Tämä ei puhu mitään. Toi morsian on aivan täysin unohtanut mut. Mitäs tämä? Paikaa. Okei, saatana elää hyvin ja voi hyvin tässä maailmassa, no se kuulostaa mahtavalle. Ei kai tässä sitten ole mitään muuta kuin jäpittää tuolilla sinne 20 asti, koska ei mulla ole tossa sotkuskaan enää mitään tekemistä, että ei mulla ole penniäkään rahaa, niin mulla ei oikein ole niin kuin sillai mitään järkevää hommaa tässä. Seuraavaksi tehdään pinkka. Noin, pyöräytetään pinkka siihen. Laskentaa siirtymiseen aikaa 30 minuuttia. Varustus. Oo. Iltavahvuus, laskenta, varustus. Joo. Kyllä, 30 minuuttia. Asia kunnossa. Hei, mähän sain muuten niitä taitotasopisteitä. Mulla on 2 pistettä käytettävissä. Se lukitus olisi kaikkein paras, mutta se vaatii 3. Elikkä mä en sitä vielä käytä. Käytä sitä, että siis se on nyt niin, että odotetaan niin kauan, että saadaan se 3. Seuraavaksi on 10 minuutti. Iltavahvuuslaskennan aika. Se voisi kipata ja käydä hammaspyykillä. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. 3 riviin. Niinpä. Järjesty. Joo. Joo, mä voisin skipata. Mut joo, meikäläinen kiittää, kuittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa päivän jakson. Ollaan käyty suihkussa ja pesty hampaat ja mielenterveyttä on tullut lisää taas aivan jumalattoman paljon. Ja nyt sitten seuraavaksi niin huomenna ilmoittaudutaan mukeen ensimmäisenä. Päästään syömään kuin mukeen töihin. Ja näin, niin katsotaan mitä sitten, mihinkä meidän reittimme siitä tuleekaan viemään. Mutta kiitoksia kaikille ja oikein hyvää päivän jatkoa. Moi moi!